vuoden toiminut ominaisuusvalmentajana. Miten vuosi omasta mielestäsi on sujunut? No alku oli tietysti vähän sellaista hakua, että uudessa hommassa ja mitä lajeja tulee itselle ja näin poispäin, mutta on selkiytynyt tosi paljon, että voin sanoa, että on ollut tosi hienoa aikaa. Minkälaisia osa-alueita tai minkälainen arki on ominaisuusvalmentajalla? No tietysti yleisurheiluhan on mun päälaji ja mulla on nämä Mäkelärinteen aamuharjoitukset, sen lisäksi armeijan urheilukoulu ja omat henkilökohtaiset valmennettavat, mutta mulla on muita lajeja sitten viikoittain, on uimahypyt, on taitoluistelu, telinevoimistelun miehet ja nyt tuli vielä jäätanssi, pari alkaa tulla tuosta huhtikuusta eteenpäin. Kuinka tärkeäksi näet urheiluakatemian nuoren urheilijan polulla tässä opiskelun ohella? No onhan se ihan mieletön mahdollisuus, että varsinkin silloin, jos me saadaan jos ja kun me saadaan tämä Olympiakeskus toimimaan tänne Mäkelärinteen yhteyteen, niin voin sanoa, että silloin asiat on ihan toisella tavalla ja nimenomaan positiiviseen suuntaan. Jos mietitään yksittäistä urheilijaa, niin minkälainen sinun roolisi on yksittäisen urheilijan tukena? No sehän on hirveän suuri. Sitä tietysti, mä oon vähän jäävi sanomaan sitä, urheilijahan pitäisi vastata tämmönen juttu, mutta kyllä mä ainakin koen, että mun rooli on ihan mielettömän tärkeä urheilijapolulla. Mikäs valmentamisessa on haastavinta? No tietysti se, jos ei mene kaikki ihan putkeen. Kyllähän ne pistää pohtimaan ja jopa aina iltaisin silloin, kun yrittää saada unta, niin siihen viimeiseen vaiheeseen niin tulee kaikki ne mieleen, ne huonoimmat asiat siitä. Mutta tietysti nämä korvaa nämä parhaimmat jutut sitten myöskin niitä asioita. Mutta kyllä, totta kai, jos ei kaikki mene ihan putkeen, niin ehdottomasti pistää miettimään. Sinulla tulee kohta 36 vuotta yleisurheiluvalmennuksessa ja valmennuksessa yleensäkin täyteen. Se on aika pitkä aika ja vaatii vuosien varrella paljon uusiutumista, jotta pysyy kehityksessä mukana. Miten sinä olet onnistunut tässä asiassa? No voi. Kuinka monta kertaa on meinannut lopettaa tässä urani aikana, että 20 vuotta meni ensimmäisen aikuissarjan SM-mitallistin saamiseksi ja siinä matkan varrella tuli tehtyä hirvittävästi virheitä valmennuksessa ja nykyisin pyrin tietysti minimoimaan nämä virheet ja kyllähän ei tässä tämmöinen virka, joka tulee 56-vuotiaalle miehelle, niin eihän tämän parempaa boostia voi enää valmentaja saada, että mä oon ihan intopiukassa kyllä tässä touhussa.